Ne pitää mun luoda se. Ei kovaa. Apua, se kaatuu! Se kaatuu! Nice. Kato, tossa on vähän vika. Nice. Tää ei niin mitenkään toimi. Mä en sait ollenkaan. Suihkulähde. Eipäs ymmärrä. Pis pis pii pisu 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 pii. Ei vielä pahasti ninkolainen. Tää menee ihan siis suoraan meidän karhuvartijoiden tonne Facebook-kannelille. Facebook-kannelille. Kannelille. Kannel. Chanel Monet. Ei noin! Ei sut tullut kaataa sitä tynsäksi sen takia. Ei, mutta kun mä yritin tähtää tää yli totta. Superhieno. Kattokaa tuossa yltä. Se on ihan kaikista hienoja. Ei nyt kaata. Tää on niinku super cool base. Hei, missä kamera? Siinähän. Tero on kameran Tero on kameran kautta. Nyt pitääkö katsoa yksi Marinolle? Mutta tässä on joku kamera. Hei, vähän toi hienoa, että toi tehdään Marinolle ja sit lopuksi joku heittää sen tulitikon sinne. Joo, mä Niin, sisällä. Nisu.